sadan metrin välille, mieluummin tietysti alle sadan metrin. Ja se on nyt tärkeää, että kun koekierros osoitti, että hypyt tulevat aika tasaisesti samoille metreille, ainakin huippuhyppäjillä, nyt pitää tehdä telemarkkeja mieliäkseen tänään maailmanmestaruusmitaleille. Tänne Ramsaun normaalimäen mäkimonttuun mahtuu 20 000 ihmistä. Sen verran täällä varmasti on väkeä, mutta sitten on otettu myös käyttöön tuo hiihtostadionin alue. Siellä on iso jätti televisio skriini, josta yleisö, se joka ei mahdu tänne mäkimonttuun, voi seurata kilpailua. Itävaltalaiset ovat toki riehakkaalla päällä, koska Toni Inauerin johtama Itävallan hiihtoliitto sai tänään viestikultaa ja se on nostattanut tunteita. Siinä myös Hubert Loiper mustassa takissaan, joka vastaa muun muassa Kulmin lentomäkikisoista. Hubert Loiper, joka on tätä nykyammatiltaan lentäjä. Iltavalot. Mäki on mitä parhaassa kunnossa. Lumet, joita tänne pari päivää sitten satoi, on saatu pois täältä hilattua ja alastulorinnekin näyttää olevan hyvässä kunnossa. Ja kun katselee viirejä tuolla hyppyripöydällä sekä sitten tuon kummun jälkeen, ne lepattavat, tai eivät oikeastaan lepata, vaan roikkuvat alaspäin. Nyt lähtö puomia, otetaan yksi pykälä ylöspäin, eli lähdetään puomilta 19, eli hieman lisää pituutta. Varmasti hyppyihin tulee, koska vauhtia tulee lisää. Kilpailun aloittaa Slovakian Filip Kafka, yhdistetyn entisiä kilpailijoita. Hän oli Suurmäen kilpailussa 57. Mäkikilpailu lähtee käyntiin. 69 hyppääjää mukana. Ja kerrataan vielä Risto Jussilainen numero 28, Ville Kantee 44, Jani Soininen 48, Ika Laitinen 50 ja Janne Ahonen 69. Kilpailun ehdoton ennakkosuosikki on Masahiko Harada, joka säväytti jälleen kerran tällaisella kolikon toisella puolella, eli koekierroksella hyppäsi vain 48 metriä juuri ja juuri yli havujen. Mitä hän tekee itse kilpailussa? Se on arvoitus. Hän voi tehdä ihan mitä tahansa, hypätä montun pohjalle tai jäädä kumpuun, mutta joka tapauksessa Harada kantaa ennakkosuosikin paineet tähän kilpailuun. Trondheimissa Janne Aunen voitti kultaa, Masahiko Harada oli kakkonen, Andreas Kolberger kolmas, sitten Funaki, Puola Mateja ja Didier Molard kuudentena. Ensimmäinen hyppy on nähty, se kantoi 82,5 metriin. Nyt sitten Korean Kim, suurin piirtein 75 metrin kohdalla. 73 metriä. Hyppypituuksien arvioinnissa täytyy olla tarkkana. Täällähän käytössä on videomittaus kaikissa hypyissä. Ja tuo havutus, joka rinteeseen on laitettu, ja nämä monikulmiot, jotka ilmoittavat 80 metrin pituuden, 90 metrin pituuden ja 100 metrin pituuden. Nuo havut eivät välttämättä ole juuri siinä kohdassa, mistä videomittauksen mukaan pituusmittauksia otetaan, joten silmämääräinen arviointi saattaa olla vaikea tässä mäessä, mutta yritetään tulla sen kanssa toimeen ja otetaan huomioon, kun tiukka paikka tulee. Slovakian Matej Uram, 77,5 metriä. Suunta on kuitenkin jo selvä. Pituudet ovat paranemaan päin koekierrokseen verrattuna. Uram hyppäsi 74 metriä koekierroksella. Ja nyt hyppy kantaa 77,5 metriin. Ensimmäinen ruotsalainen 64 Suurmäen kilpailussa Mattias Bylund ilmassa jää 70 metriin. Schwede 76,4 metriä Bylundin hypyn pituus.
suomalaiset ovat ottaneet maailmanmestaruuden mäessä kaiken kaikkiaan 6 kertaa. Matti Pietikäinen vuonna 54, Juhani Kärkinen 58, 78 Tapio Räisänen Lahdessa, Juhani Kärkinen myös 58 Lahdessa, Matti Ikänen 82 Oslossa, Janne Puikkonen 89 Lahdessa ja sitten Janne Ahonen 97 Trondheimissa. Siinä ovat ne 6 mäkimaailmanmestaria Suomen hiihtohistoriassa. Ja tässä Jeroen Nickel 64,5 metriä. Hollantilaisia on mukana 2 kappaletta. He olivat myös mäkiviikolla mukana, mutta eivät päässeet yhteenkään kilpailuun mukaan. Hollantilaisiakin aina silloin tällöin mäkimaailmassa on nähty muun muassa Calgaryn kisoissa vuonna 1988, kun Matti Nikänen rohmusi palkintopöydältä kaikki kirkkaimmat mitalit, oli hollantilaisia mukana. Maxim Poljunin, Kazakstan, seuraavana vuorossa. Vauhdit ovat runsaat 86 kilometriä tunnissa. 80,5 metriä Maxim Poljunin. Edelleenkin Slovakian Filip Kafka johtaa kilpailua, yhteispisteet 94,5, 82,5 metrin hypyllään. Sergei Bobrov, suurmäen viimeinen, hyppäsi vain 55 metriä, eli 67. Lähtee nyt vauhtiin, koekierroksella 62,5 metriä, jonkin verran ehkä tulee parannusta, mutta ei merkittävästi. Sergei Bobrov taistelee myös tässä kilpailussa viimeistä sijaa vastaan, 66,5 metriä. Ilman lämpötila on tällä hetkellä 1,1 astetta, lumen lämpötila miinus 1,7 astetta, ilma siis myös miinuksen puolella, kun Aleksander Volkov tulee vuoroon joukkuemään kilpailussa. Venäjän joukkue oli 10. ja Volkov oli yksi näistä hyppääjistä, lähelle 80 metriä. Juuri tällä hetkellä mäen rinteellä ei kovinkaan paljon pyörteitä ole. Juttelin kilpailu ennen valmentaja Kari Pätärin kanssa. Ainakin joukkueen arviot olivat sellaiset, että lievää takatuulta saattaisi tänään olla tiedossa. Tässä juuri nuoli on kääntymässä tuonne taaksepäin, kun ne sitten siirtyy sivuun. Ja seuraava Mihailo Psenko. Nuorten MM2 tältä vuodelta hyppää yli 80 metriä ja suhteellisen tyylikkäästikin 71,5 metriä. Psenkon ensimmäisen tai koekierroksen hyppy nyt 81 metriä. Psenko parantaa selvästi. 17,5-16,5 ovat tyylipisteet. Hän menee kakkoseksi, yhteispisteet 93. Seuraava hyppääjä, Aleksander Diadulia, valkovenäläinen nuori mies, 65. suurmäen kilpailussa, 65,5 metriä koekierroksella. Jokohan rävähtäisi 70 metriä, kun vauhdit ovat hieman paremmat, kyllä, 70 metrin paremmalle puolelle. Suurmäen kilpailu voitti siis Martin Schmidt, Saksa, keräsi kokoon 263,4 pistettä ja Saksan Sven Hanawalt jäi 1,9 pisteen päähän. Saksalaisten komea kaksoisvoitto ja vielä sen jälkeen Bischofshofenin mäessä joukkue kultaa. Sekin tuli äärimmäisen pienellä marginaalilla. Japanin Miyahira oli kolmantena suurmäessä ja Janne Ahonen neljäntenä. Janne Ahosella on siis ollut flunssaa viimeisten päivien aikana ja nimenomaan kuumetta, joka on vienyt voimia. Kuume on käynyt jopa yli 38 ja joukkueen keskuudessa on pieni tällainen virus nyt liikkeellä, koska Ville Kanteellakin on ollut korvasärkyä, mutta Kanteen hyppyä se ei näytä ainakaan tämän päivän koekierroksen perusteella haittaavan. Kanteen siis 92 metriä pisin hyppy koekierroksella. Richard Freyer, 18-vuotias ruotsalainen, 55. koe suurmäen kilpailussa, 79 metriä Richard Freyerille.
Sitten Dimitri Vasiljev 72 metriä koekierroksella. 39. Suurmäen kilpailussa ne hyppynsä venäläiset yllättivät varmasti monet joukkuemäen yhdistetty joukkuemäessä hyvillä hypyillään ja ennen kaikkea hyvillä vauhdeillaan. Vasiljev 78 metriä, siihenkin 6 metriä enemmän kuin koekierroksella, joten on selvää, että myös huippuhyppäjien koekierroksen pituuksiin tulee runsaasti metrejä lisää. Kaskapoljunin Psenko, Freje Ruram, Volkov, Kanadan Glenn Pedersen vuoroon. 66,5 metriä vain hyppää hyvin leveällä V-asennolla. Mutta kaukana ovat ne Kanadan menestyksen päivät, jolloin Horst Bilau ja Steve Collins hyppäsivät siihen. Glenn Pedersenilla vielä on pitkä matka, mutta toivotaan, että matka taittuu ja hän hyppääjänä etenee. 77 metriä Pedersenille. Pedersenkin mukana Suurmäen kilpailussa 52. Dimitri Sivkov 62. Suurmäen kilpailussa. Kazakstanilainen keltaisessa asussaan ilmassa 80 metrin tuntumaan. Yleisö on vielä hyvin hiljaa. Täällä on hyvin paljon ulkomaalaisia itävaltalaisten joukossa ja tuonne määrinteeseen, kun katselee, siellä on jopa Hollannin isokokoinen lippu paikalla, joten kaksi hollantilaista, jotka ovat kilpailussa, saavat kannustusta myös omiltaan. 79,5 metriä. Svikkovin hypyn pituus 17,5-17. Menee neljänneksi. Kafka johtaa edelleenkin. Joiri Ykitides, Ukraina, hyppyvuorossa 75 metrin tuntumaan. Vauhdit ovat 87,6 kilometriä tunnissa. Ja johtavan Kafkan yhteispisteet 94,5. 73 metriä. Miki Tiinetsin hypyn pituus menee kymmenenneksi, 75,5 pistettä. Jälleen ruotsalaishyppääjä Fredrik Johansen 73 metriä koekierroksella, Suurmäen kilpailun 44. Ponnistaa hyppyri pöydältä 80 metrin tuntumaan. Mika Kojonkoski totesi, että tämä hyppyri sopii muun muassa Janne Ahoselle. Hän työskentelee hyppyripöydällä sillä tavalla, että tämä mäki antaa etua Ahoselle. Ahosen hypyssä kyllä on pientä sanomista ollut juuri tuolta hyppyripöydältä lähdettäessä, kun Suurmäen kilpailun hyppyjä on katsottu. Mutta toivotaan, että nyt kaikki on kunnossa ja ennen kaikkea, että Janne Ahonen on sellaisessa vireessä, ettei tämä flunssa, joka häntä on vaivannut enää, olisi esteenä hyville suorituksille. Martin Mesik, 45. Suurmäen kilpailussa, hyppää hyvällä vauhdilla hänkin, tasan 80 metriä. Tämä kuva kertoi paljon siitä, mitä Jyri alhaalta totesi. Alastulomäki on aika muhkuraiden ja siinä pitää olla tarkkana, ettei kaadu. Ettei käy sillä tavalla, kuinka kävi Christoph Dufnerille joukkuemäen kilpailussa. Sitten Massimo Vellaar, 22-vuotias itävaltalainen Hannu Lepistön tallista yli 80 metriä, lähelle 85 metriä. Ei Christoph Dufner kaatui, monien mielestään on omaa huolimattomuuttaan tuo joukkuemäen kilpailun toisen hyppynsä. Sven Hanavalt sen sijaan kaatui sen vuoksi, että sukset menivät ristiin 132,5 metrin kohdassa hänen ensimmäisessä hypyssään ja siitä huolimatta Saksa siis voitti joukkuemäen kilpailun. 80,5 metriä Vellaar edelleenkin. 82,5 metrinen on kierroksen pisin hyppy Filip Kafkalla. Ja hän myös johtaa kilpailua. Ja toinen hollantilaisista Niels de Groot ilmassa
lähelle 80 metriä. De Groot hyppäsi koekierroksella 75,5 metriä ja nyt mies 78,5 metriin. Tämähän on jo ihan kohtuullinen hyppy hollantilaiselta. Tässä ei ole mitään hävettävää. 16,5 parhaimmillaan, 15,5 heikoimmillaan. Hän menee yhdeksänneksi. Horst Tielman on hollantilaisten valmentaja. Ja kaksi miestä, De Groot ja Nikkel, ovat kiertäneet maailman mäkiä, mutta ilman suurempaa menestystä. Heng Chui Choi, 18-vuotias korealainen, suurin piirtein hollantilaisen mittoihin, sinne 78 metrin tuntumaan, ei edes sinne 75 metriä. Ei ollut mukana, tai oli mukana 66. suurmäessä, mutta mäkiviikolla oli mukana, eikä suurta menestystä. Yksi pienikokoisimmista hyppäjistä, sveitsiläinen 17-vuotias Simon Amman, jonka olemme tottuneet näkemään muutaman kerran myös mäkiviikolla mukana. Hän oli olympiakisoissakin mukana normaalimäen kilpailussa 35. ja joukkue mäessä 6. Simon Amman hyppää hyvin, lähelle 90 metriä. 17-vuotias sveitsiläinen, lapsen kasvoinen sveitsiläinen 87 metriin, kilpailu saa uuden johtajan. Tyylikkäästi Amman tekee telemarkit tuomareita 18,5 kolme kertaa, 2 kertaa 18. Sveitsiläinen menee 14,5 pisteen erolla johtoon, yhteispisteet 109. Simon Amman. Kari Yliantilan tallin toinen hyppääjä Brandon Doran lähtee vauhtiin 77 metriä koekierroksella 46. Ei ollut mukana mäkiviikolla. Alan Alborn oli ainoa mäkiviikon edustaja. Alborn on edistynyt hyppyurallaan selvästi tuo mäkiviikon jälkeen. Oli suurmäessä 27. Doran puolestaan 46. Ei sekään huono sijoitus. USA:n hyppääjältä 76,5 metriä. Doranin ensimmäinen hyppy tässä mäessä. Saa nähdä, jääkö viimeiseksi 13. sija tällä hetkellä. Nuoret korealaiset seuraavana vuorossa. Yongi Choi, 17 ikävuotta, 58. Suurmäessä hyppäsi 81,5 metriä koekierroksella, mutta kaatui ja nyt yli 80 metriä. Yleisöosa antaa aplodit myös näille hieman eksoottisimmille hyppäjille, kuten hollantilaisille ja korealaisille. Koreassakin Sveitsin nykyinen päävalmentaja Johan Danneberg kävi antamassa oppia. Hyvin aukeaa Yongi Choin V suksissa ja 81,5 metriä tyylipisteen 17,5, 2 kertaa 3 kertaa 17 ja hieno alas, sillä kyllä tuosta olisi voinut antaa enemmänkin tyylistä pisteitä. Joy menee jaetulle kakkostilalle yhdessä Filip Kafkan kanssa. Stanislav Filimonov tulee vuoroon hyppynumerolla 24, Risto Jussilaisen numero on 28. Filimonov 77 metriä koekierroksella ja nyt tämän kierroksen pisin hyppy on Ammanin 87 metriä. Näyttävä alastulo, juuri sellainen kuin pitää olla, 86,5 kilometriä tunnissa. Filimonovin hypyn vauhti 75 metriin. Mitta olisi luonnollisesti saanut olla enemmän. Filimonov menee vasta 18 tämän hyppynsä jälkeen. Puolan Lukas Grusek tulee vuoroon. Puolalaisista on sanottava, että sekä Adam Malis että toinen puolalainen Robert Mateja olivat koekierroksella yllättävän hyviä siihen nähden, mitä ovat hypänneet tämän kauden aikana.
ja molemmathan ovat olleet aikanaan myös aika korkealla maailman mäkihyppyeliitissä. Robert Mateja oli Trondheimin normaalimäen kilpailussa viides, joten häneltä voidaan hyvin odottaakin jotakin. Lukas Kruse, 81 metriä, kilpailun kakkoseksi yhteispisteen 95. Hän oli myös paras puolalainen suurmäen kilpailussa, sijoittui 32. Ja sitten Kari Yliantila valmentama Alan Alborn 27 suurmäen kilpailussa 18-vuotias USA:n hyppääjä. Ylikkäästi ehkä hieman leveämpää V-asentoa kaivattaisiin. Sukset ovat ikään kuin kiinni siellä takana. Hyppyripöydältä lähdettäessä hieman ristissä, josta tuomareiden tietysti jonkin verran pitäisi vähentää. Mutta joka tapauksessa hidastuskuva kertoo, että hyvin Alboinkin osaa nämä virtaukset ottaa vastaan, ohjailee hyppyään 81,5 metriin. Hän kilpailun kakkoseksi nyt 96 pistettä. Pavel Gajduk, 47. suurmäen kilpailussa ja hänen jälkeensä ensimmäinen suomalainen Risto Jussilainen vuoroon. Lähes tismalleen 80 metriin. Ja juuri siihen myös videomittauksen mukaan Gajdukin hyppy tulee. 17,5 arvostelutuomareilta Pavel Gajduk siirtyy kilpailun yhdeksänneksi. Simon Amman, Sveitsi johtaa, Alan Alborn USA kakkosena, Lukas Grusek Puola kolmantena. Ja ensimmäinen suomalainen, kuten myös Kjell-Erik Kristiansen täällä kuuluttaa, Risto Jussilainen tulee vuoroon. Suurmäen Suomen mestari, kakkonen ja normaalimäen Suomen mestari Jussilainen, hyvä hyppy! 87 metriä Simon Ammanin toistaiseksi pisin hyppy, 86 metriä nyt Risto Jussilaiselle. Hieman oikea suksi leviää jalkojen alta ja Kari Pätäry toteaa, että Jussilaisen hyppy on aivan tyydyttävä, 86 metriä, pisteitä 18,5 kerran, 18,4 kertaa ja Jussilainen on kilpailun kakkonen, 3 pistettä Ammania jäljessä. Primoz Urzuban, 83 metriä koekierroksella. Ja nyt hänen vastauksensa Ammanin ja Jussilaisen hyppyyn. Se on kovaa luokkaa, lähes 90 metriä, ellei jopa 90 metrin havuille. Primoz Urzuban, nuori Slovenian hyppääjä, joka on kerännyt tällä kaudella 8 maailmancupin pistettä, on sijaluvulla 77, mutta lisää on varmasti tulossa, 88,5 metriä. Ei aivan 90 metriin, kuten silmämääräisesti nähden hyppy kantaa, vaan jää videomittauksen mukaan 88,5 metriin. Martin Smithin hyppy täällä koekierroksella näytti kyllä kilpailun tai koekierroksen pisimmältä tuollaiselta 94 metriseltä, mutta video antoi luvun 91,5 metriä. Kun Wojciech Skupien seuraava puolalainen ilmassa, hieman yli 80 metriä. Primoz Urzuban, Slovenia. Simon Amman, Sveitsi. Risto Jussilainen, Suomi. Skupien 81,5 metriä. Se oli ensimmäiseksi kisahypyksi ihan mukava. No joo, no kyllä se vähintään 5 metriä olisi täytynyt tulla lisää, niin mä olisin ollut edes vähän tyytyväinen tässä. Eli niinhän se on, että tässä mäessä ei pienempäänkään virheessä ole varaa. No ei, ja sitten kun mun virhe on, että mä tuossa alkulinnassa meinaan lähteä liian voimakkaasti mukaan, niin se pienessä mäessä kostautuu. Hyvä. Meille jo tutuksi tullut Christopher Joves, 81,5 metriä. Joves oli koekierroksella hyvä, 85,5 metriä hypyn pituus. Nyt 17,5 kolme kertaa, kerran 16,5 ja sitten 17. Ja siellä Johan Danneberg Andreas Kyttelillä antamaan merkkiä vuoden 96. Nuorten MM-bronssimitalisti Sveitsin Andreas Kyttel.
ura ei kuitenkaan ole ollut nousujohteinen Suurmäessä vasta 51. Tämä on kyllä ihan kelpo hyppy, 83 metriä koekierroksella, nyt metri enemmän, 84 metriin, 17.18 tuomareilta. Neljäs tila Andreas Kytelille, yhteispisteet 101. Neljä hyppääjää on kerännyt yli 100 pistettä, Urtsupan 111,5 johtopisteet. Ivan Lunardi, 25-vuotias italialainen ja Lepistön Tallinnan seuraava urheilijavuoroon. 40 Suurmäessä, 84 metriä koekierroksen hypyn pituus. Hyvin tasan koekierros tuolle keskikaskin osalta 85 metrin tuntumaan. Ehkä hieman ylikin Lunardi saattaa olla, että parantaa koekierrokseen nähden. Ei paranna, vaan aivan samaan 84 metriin. Kaikilta tuomareilta 18 pistettä tyylistä. Yleisö odottelee jo huippuhyppyjä ja reilusti päälle 90 metrin hyppyjä, mutta niitä ehkä saadaan vielä odottaa tovin verran. Seuraava hyppääjä on Artur Kamidulin, Venäjä. Kamidulin aavistuksen verran 80 metrin paremmalle puolelle. Eilisissä harjoituksissa Harada hyppäsi parhaimmillaan 96 metriä. Samaan hyppäsi myös Stefan Hongaher lavaltaan 22 ja nyt hypätään siis lavaltaan 19. Kunniavieras katsomo on myös illalla täynnä, perjantai-ilta ja parhain tunnelma itävaltalaisittain takana miesten viesti kulta, sen palkintojen jako ja nyt sitten Mika Kojonkosken itävaltalaiskaartilta odotetaan myös tästä mäestä mitalia. Jakub Jirutek tsekki seuraavana vuorossa 80,5 metriä. Jussilainen edelleenkin kolmantena. Urtsupan johtaa kilpailua Simon Amman toisena, Risto Jussilainen kolmantena. 5,5 pistettä perässä Urtsupania. Sitten Lunardi, Kyttel, Auburn, Krosek, Skupienjov ja pitkään kilpailua johtanut Kafka. Numero 36, Adam Malis. 90-luvun puolivälissä Malis oli parhaimmillaan, korjasi 3 kertaa maailmancupin kilpailun ykköstilan nimiinsä, mutta sen jälkeen on tullut takapakkia hyppyyralla. 86,5 metriä koekierroksella Suurmäessä vasta 37. Ei mukana siis toisella kierroksella, mutta nyt tässä mäessä pieniä lupauksia. Ja hyvin tulee Malys 90 metrin viivoille. Pienikokoinen puolalainen Adam Malys 89,5 metriä siirtyy kilpailun kärkeen, kun tuomareilta tulee 18,5 kerran, 3 kertaa 18 kerran, 17,5, yhteispisteet 113, 1,5 pisteen erolla ohi Slovenian Urtsubanin. Kierroksen pisin hyppy nyt siis 89,5 metriä. Malis parantaa koekierroksen suoritustaan 3 metrillä. Siellä Itävallan miehistöä Schwarzenberger ja Höllwart kaksittain. Damian Fraas, nuorten MM-kisojen pronssimitalisti 8 vuoden takaa, Slovenian hyppääjä, ja hyvä on Fraasinkin hyppy. Nyt tähän kilpailuun syttyy jälleen eloa, kun hyppääjä toisensa jälkeen tavoittelee 90 metrin viivaa. Tuulen vireitä ei näiden viirien mukaan, joita 3 kappaletta tänne selostamoodi näen, juurikaan ole, joten hyppääjät parantavat vauhtien perusteella metrejä hyppyihinsä. Fraas 90 metriin. 90 metriä on nyt rikottu myös varsinaisella kilpailukierroksella. Ja pisin hyppy koekierroksella kertaan se vielä. Ville Kanteen 92 metrinen, Ahonen, Smith ja Funaki 91,5 metriä. Joten asetelmat suomalaisittain ovat hyvin odottavaiset varsinaista kilpailua ajatellen. Luka Chevalier, myös nuorten MM-pronssimitalisti, 4 vuoden takaa ranskalainen lähtee hyppyripöydältä.
lähelle 90 metriä, ei kuitenkaan Damien Fraasin luokkaa. Risto Jussilainen nyt viidentenä, Chevalier 87 metriä, tyyliä tulee 18,5 parhaimmillaan, 17,5 heikoimmillaan, 108 pistettä ja Chevalier siirtyy kilpailun viidenneksi, kiputtaa Risto Jussilaisen kuudenneksi. Wiedhölzl on myös valmiina siirtymään mäkitorniin, numero 65 siis Andreas Wiedhölzl, jolta myös itävaltalaiset paljon odottavat. 39 hyppääjää, Mikhail Dolezalin jälkeen hypännyt mäestä. Dolezal oli olympiakisoissa 8 ja hyvä hyppy häneltäkin. Tšekki tulee pitkälle. Olympiamäen Hakuvanmäkien 8 suurmäessä, 11 normaalimäessä. Nyt 88 metriä. 18, 4 kertaa kerran 18,5. 110 yhteispisteet. Dolezal on kilpailun neljäs. Fraas, Malis, Urtsupan, Dolezal, Aman, Chevalier, Jussilainen. Siinä 7 kärki, sitten Lunardi, Kytelö ja Almer. Numero 40 rinnassaan, 20-vuotias, seuraava tšekki, Jakub Janda. Dolezal oli 34. suurmäessä, Janda 48. Bischofshofenissa viime sunnuntaina. Koekierroksen hyppy meni pieleen, vain 74 metriä. Kilpailu kiristyy. Huippumiehiä tulossa tornista hetken kuluttua alas. Ja hyvin menee myös Jakub Jandan kilpailusuoritus. Kuten Dolezalinkin runsas parannus koekierrokseen 86,5 metriä. Tuomareilta 4 kertaa 18 kerran 17,5. Jakub Janda kilpailun seitsemänneksi. Ja Masahiko Harada jaksaa hymyillä. Oli hyppy sitten lyhyt taikka pitkä. Aina pieni jekku mielessä. Kuten Bischofshofenin mäissäkin. Robert Mateja. 2 vuotta sitten Trondheimin normaalimäessä Robert Mateja oli viidentenä, 86,5 metriä koekierroksella, hieman varovainen lähtö, mutta pitkälle tullaan nytkin. Lähellä 90 metriä, jää ehkä puolitoista, 2 metriä siitä viivasta, jonne Damien Fraas ylsi. 87,5 metriä, Robert Matejan hypyn pituus. 24-vuotias puolalainen oli myös olympiakisoissa mukana. Naganossa 20. suurmäessä ja normaalimäen 21. Tyydyttävät tuomaripisteet, ei aivan kiitettävät, kun Sylvain Freiholt tulee vuoroon. Suurmäen paras sveitsiläinen, 24-vuotias hyppääjä, oli 16. suurmäessä, mutta Trondheimissa suurmäen kolmas. Ja 7. normaalimäessä. Freiholz ilmassa 86 metriä koekierroksella. Freiholz tulee 90 metrin tuntumaan. Pieniä vaikeuksia jo hänellä näissä mitoissa. Alastulonsa kanssa pieni horjahdus 87 metriin. On selvää, että jos nyt hyppyytettäisiin hyppääjiä tuonne yli 100 metrin ja telemarkkeja tehtäisiin siellä, niin vaikeata olisi varmasti pystyssä pysymisen kanssa. Toivotaan, että tässä kilpailussa ei nähdä tällaisia eilisen yhdistetyn joukkuekilpailun tapaisia kaatumisia, kuten Viik ja Tomi, tai sitten näitä Dufnerin, Hanavaldin kaatumisia, joita näimme Bischofshofenissa joukkuemäen kilpailussa. Valeri Kobelev. Reinhold siis 87 metriä, menee 8. Jussilainen nyt 10. Valeri Kobelev, hyvä hyppy häneltäkin ja loistava alastulo telemarkkia. Havut pöllähtelevät ja vierivät suksien alta miehen auratessa vauhtia pois, jota tässä hypyssä oli ilmalennon aikana 87 kilometriä tunnissa 86 metriin. Tämän jälkeen koekierroksen paras Ville Kantee. Kobelev oli 26. suurmäen kilpailussa, Naganon normaalimäessä 54. Ville Kantee, 20-vuotias suomalainen seuraavana vuorossa. Martin Hölvartasta ottaa suksia olkapäilleen, kun Kantee on jo sitonut jalkoihinsa.
Ville Kanteen. 92 metriä koekierroksella. Harahovissa hän oli viides viimeisessä maailmankapin kilpailussa. Ja nyt suomalainen ilmaan. Toivotaan, että kantoa tulee ja sitä tulee yli 90 metriä, joten Ville lunastaa lupaukset, joita antoi tuon koekierroksen myötä 90 metriä. Tämäkin näytti silmämääräisesti yli 90 metriseltä, mutta video antaa luvuksi 90. Tuomareita tulee 19 parhaimmillaan, 2x18, puoli 2x18. Ville Kantee ottaa ykköstilan pisteen erolla Slovenian Damian Franciin. Ville Kanteen yhteispisteet 115. Valon varjojen keskeltä Bruno Reutlerin hahmo tulee esiin 22. Suurmäen kilpailussa. Ja nyt Reutler, sveitsiläinen ilmassa hyvin. Reutlerkin kurottaa mittaa yli 85 metrin, mutta ei uhkaa Ville Kanteen johtopaikkaa. Risto Jussilainen on 11. Kantee johtaa 115 yhteispisteet. 18.5-18 Reutlerille ja 107.5 ovat yhteispisteet 86.5 metrin hypystä. 9. tila. Roberto Cecon vuoroon. Yksi tämän kilpailun kokeneimmista hyppääjistä, ikää 27 vuotta, Suurmäessä 21. Mäkiviikon kiertoja Cekonilla muistaakseni 13. Lentomäen MM-pronssia vuonna 1992 ja 1994. Ja nyt Cecon, mutta näissä pienissä mäissä Cecon ei aivan omimmillaan ole. Lentää 86 metriin. Parrakas italialainen joutuu myös tekemään hartiavoimin töitä pitääkseen sukset yhdessä, mutta onnistuu siinä. Hän on vasta 13. 86 metrin hypyllä. 4 metriä vähemmän kuin Ville Kanteen, mutta silti putoaa 10 ulkopuolelle. Ruar Jökelsöi. 19. Suurmäen kilpailussa. Norjaltahan Suurmäen kisa meni aika mönkään. Brenden oli joukkueen paras 17. Mutta nyt sitten Jökelsöi. Hyvin 90 metriin. Ruar Jökelsöi. 88,5 metriä. Eli kun ottaa tuon 90 metrin viivan haarukkaan, niin siitä pitää 1,5 metriä vähentää, saadaan videomittauksen mitta. Eli 88,5 metriä on Ruar Jökelsöin hypyn pituus. Hän menee neljänneksi, 111,5 pistettä. Erot kärjessä ovat minimaaliset. Kanteen johtoon pinna. Damian Frans, Adam Malis 2 pisteen päässä. Urtsu Paan 3,5 pisteen päässä johtavasta suomalaisesta. Ja Jani Soininen sitten vuoroon. Hänen hyppynsä osoitti elpymisen merkkejä joukkuemään kilpailussa. Soininen oli paras suomalainen. Nyt toivotaan Soikan hyppyyn pituutta. Hyvin tulee ja nyt tullaan yli 90 metrin. Ei tämä video nyt niin väärin voi näitä mittoja antaa, kun silmämääräisesti tämä kuitenkin on reilusti 90 metrin, 91 metriä. Suomalaiset ottavat kilpailussa kaksoisjohdon. Jani Soininen, hypyn ponnistus osuu aika tavalla nappiin. Asento on heti hyvä ja lentävä. Sieltä ei tarvitse enää kummulta hyökätä, vaan suunta on oikea ja hyppyripöydältä lähdettäessä. Hyppy ei mene missään vaiheessa puhki ja Soinisen alastulo ehkä hieman syvempi olisi Telemark saanut olla. 19 olisi tullut enemmän. Nyt 18.5-3x19.2x. Soininen johtaa kilpailua 3 pisteen erolla Kanteeseen. Slovenian Primož Peterka, 36. Suurmäen kilpailussa, ja Peterkakin löytää hyppyjuodesta kiinni samoin kuin Soininen. Soininen oli 33. Suurmäen kilpailussa. Kaksi kokenutta mäkimiestä, kaksi paljon saavutuksia saanutta hyppääjää. Olympiavoittaja tuli ensin, sen jälkeen maailmankapin yhteiskisan kaksinkertainen voittaja Primož Peterka 89,5 metriin. Tyylistä tulee 18,5 kaikilta tuomareilta. Peterka on kilpailun kolmas. Mutta korostan, erot kärjessä ovat minimaaliset. Tästä voi tulla vielä jännä kilpailu.
Primoz Peterkan hymyn jälkeen. Mika Laitinen valmiina puomilla 23. Suurmäen kilpailussa. Tämän kauden paras sijoitus viidentenä Jamonin kilpailussa Mika Laitinen. Hyvä on Mikankin hyppy. Ja vielä tekaisee sinne ikään kuin tuollaiset pikku tekaistut telemarkit 89,5 metriin ja menevät hyvin tuomareille läpi. 18,5 tulee 3 × 18, 2 kertaan ja Mika Laitinen neljänneksi. Kilpailun kärki, Jani Soininen, Ville Kanteen, Primoz Peterkan, Damian Fraas ja Mika Laitinen jaetulla neljännellä tilalla Fraasin kanssa. Suomi-Slovenia-maaottelu juuri tällä hetkellä, mutta Saksan Martin Schmidt haluaa varmasti tulla mukaan näihin kekkereihin, kun tulee vuoroon. Mika Laitinen siis 89,5 metriä, suomalaisten asemat tällä hetkellä hyvät. 50 hyppääjä on tullut tornista alas ja vielä 19 jäljellä. Heistä seuraavana Christoph Busner. Joukkuemäen kilpailussa kaatui. Tätä hyppyä hän ei kaadu, mutta joutuu tekemään tasajalka-alastulot. Pitkä hyppy, se on kierroksen pisin, 93,5 metriä. 17,5 on korkein, mitä tästä nyt voi antaa. Reinhard Hess on jälleen siellä tyytyväisenä. 17,5 todella on korkein, 16,5 heikoin. Arvostelutuomareilta 3 × 17 jää voimaan. 118, Dufnerin yhteispisteet samat kuin Jani Soininen. Hän menee jaetulle ykköstilalle. Christoph Dufner, 18 Suurmäen kilpailussa, mutta täällä jo joukkue maailmanmestari siitä huolimatta, että kaatui oman hyppynsä toisen niistä. Peter Zonta, 15 Suurmäen kilpailussa. Kilpailu alkaa kärjen osalta elää. Mitä tekee Zonta? Hyvässä asennossa tämäkin slovenialainen tulee ja pitkälle tullaan nytkin. Slovenialaiset ja suomalaiset ovat olleet yllättävän hyviä ensimmäisellä kierroksella siihen nähden, mitä ovat toistaiseksi näiden maailmanmestaruuskisojen aikana esittäneet. Zontakin hyppää 91 metriin. 18,3 kertaa, 18,5 kerran ja vielä tulee 1,18 pistettä lavaan, joten 4 × 18, 91 metrin hypystä. Peter Zonta on kolmantena, 116 yhteispisteen. Soininen, Dufner, Zonta, Kanteen, Peterka, Fraas, Laitinen kuudentena. Ensimmäinen itävaltalainen, Reinhard Schwarzenberger. Ja Saksan Martin Schmidt valmistautuu hymyssä suin omaan esitykseensä, joka on vuorossa kohta. Schwarzenberger nyt hyppyripöydältä. Yleisö huutaa, Schwarzenberger tulee myös pitkälle yli 90 metriä. Tuulettelee alastullessaan, pysyy pystyssä kaatumisrajan jälkeenkin. 92,5 metriä. Tiukka metritaistelu ja pistetaistelu tullaan käymään tänään maailmanmestaruusmitaleista. Tuomareilta 19, 2 × 2 × 18, puoli kerran 18. Ja Schwarzenberger kilpailun kärkeen, se elähdyttää itävaltalaiskotikatsomoa. 121 ovat yhteispisteet, 3 pistettä paremmat, mitä sai Jani Soininen ja Christoph Dufner. Ja Mika Kojonkoski totta kai tyytyväinen. Suurmäen paras, norjalainen Christian Brenden, 22 ikävuotta. Paras saavutus tällä kaudella 4. Lillehammerin maailmankapin kilpailussa, joka oli tämän kauden 2. 17 parhaana norjalaisena Suurmäessä ja nyt 90 metrin alastulo suurin piirtein telemarkkia. 91 metriä Christian Brenden. Tavoittelee Soinisen 118 pistettä, ei aivan sinne yllä. Arvostelutuomareiden pisteet ovat aavistuksen heikommat. 2 pistettä vähemmän Brendenille kuin Jani Soiniselle. 116 yhteispisteet. Kilpailun kulminaatiopiste alkaa hiljalleen olla lähellä. Martin Hölvart seuraavana. Hölvart on esittänyt täällä hyviä hyppyjä. Koekierroksella peräti 89,5 metriä, joten yli 90 metriä pitäisi tämän kaavan mukaan mennä. Seuraavan itävaltalaisen kuultaja uudattaa ja Kojonkoski lähettää. Martin Hölvart 14 Suurmäessä hyppyripöydällä. Hyvin tulee VSR-to heti kuntoon. Hyppyripöydältä lähdetään ja pitkälle mennään. Martin Hölvart on uusi kilpailujohtaja. Siitä ei päästä yli eikä ympäri ja Kojonkosken suukielet alkavat olla jo korvissa. 94,5 metriä. Lähtölava on kutakuinkin oikeassa paikassa.
Lähdetään siis kohdasta 19, kun koekierroksella tultiin pykälää alempaa. Martin Hölvard 19, puoli kerran, 4x19, kilpailun kärkeen, yhteispisteet 126. Ja nyt me nähtiin jo eroa seuraavaan mieheen, Itävallan Schwarzenbergeriin, 5 pistettä. Mika on pistänyt kynänkin tuollaisen narun jatkeeksi, ettei se tässä huumassa häviäisi kädestä. 94,5 metriä pisin tämän kierroksen hyppy, ja sitten Jakub Suhat. Tsekki vastaa muiden hyökkäykseen pistämällä myös pitkän loikan tuonne 95 metrin tuntumaan, eli taivan sinne. 94 metriä, puoli metriä vähemmän kuin Martin Hölvard. Jakub Suhacek. Harrahovissa hän oli kolmas siinä kilpailussa, jonka voitti Janne Ahonen, ja josta puuttuivat parhaat itävaltalaiset, saksalaiset ja japanilaiset. Suhacek kakkoseksi, 121,5 ovat Suhacekin yhteispisteet ja johtopisteet Hölvardilla 126. 17 heikoimmillaan, 18,5 parhaimmillaan ja myös Wiedholzilla valmiina hyppyvuoroonsa. Ja nyt Lasse Otteseen. Hänet jätettiin joukkuemäen kilpailusta pois, oli 35. suurmäen kilpailussa huonoin norjalainen. Hän oli kakkonen Harahovissa Ahosen jälkeen, 24-vuotias olympiamitalisti ilmassa ja 90 metrin viivalle tullaan. Lillehammerista hyvät muistot Lasse Otteseenilla. 89,5 metriä. 18,5 tulee kaksi kertaa jo siihen näkyville. Sitten vielä yhden kerran ja kaksi kertaa 18. Otteseen on 10. yhteispisteet 114. Nicolas Dessun. Pitkäksi venähtänyt ranskalaishyppääjä, ikä 21 vuotta. Kauden paras hyppy sattui Lillehammerin toiseen maailmankapin osakilpailuun. Silloin Dessun oli viidentenä. 11 suurmäessä. Viihtyi enemmän suuremmissa mäissä, hieman pystyssä asennossa. Yli 90 metriä saattaa olla tämä hyppy. 90,5, puoli metriä 90 metrin havujen toiselle puolelle, huomareilta 18 pistettä. Ei näissä suuria eroja tyylillisesti ja metrien mitoissa ole näissä hypyissä. Toivotaan, että saadaan jännittävä toinen kierros tasainen. Ensimmäinen kierros ja sitten jännitystä peliin toiseen. 18, puoli kerran 18, 4 kertaa. Ja täällä ollaan TV-huoneessa valmistautumassa ensimmäiseen kierrokseen. Siellä monitorit on paikalla, mistä voi katsoa, kuinka pitkälle esimerkiksi Masahiko Harada nyt hyppää. 48 metriä koekierroksella. Eilisissä harjoituksissa aika ylivoimainen Masahiko Harada, hopeamitalisti Trondheimista. Nyt lähtee hyppy hyvin ja menee pitkälle, mutta melkein kaatuu. Masahiko Harada yllättää melkein pyllylleen, pystyy pitämään 98 metrin hypyn pystyssä. Nyt nähdään sitten, millä mitalla arvostelutuomarit tätä hyppyä arvostelevat. Näkevät sen, minkä mekin näimme. Ei Harada pyyhkäissyt kädellään alastulorinnettä ja pysyi pyllyineenkin siitä erossa. 16,5 heikoimmillaan, 17,5 parhaimmillaan, 127 pistettä. Mitta pelasti Haradan tasajalka-alastulon. Hän siirtyy kilpailun kärkeen. Aikavelikulta 48 metriä koekierroksella, 50 metriä enemmän varsinaisella hypyllään ja siirtyy kilpailun johtoon. 21-vuotias Tomi Ingebrigtsen. Häneltä norjalaiset odottavat paljon, hänen esityksensä ovat olleet täällä hyviä harjoituksissa. Ja tämäkin hyppy osoittaa sen, että Ingebrigtsen on se, joka norjalaisista tiukimmin voi mitaliin tarttua kiinni. 92,5 metriä Ingebrigtsenin hyppyyn pituutta. Kierroksen pisin Haradan 98 metrinen. Se alkoi jo olla niillä rajoilla, että mentiin liian pitkälle, mutta onneksi Harada pysyi sen pystyssä. Ingebrigtsen viidenneksi, 119,5 pistettä. Harada, Hölvard, Suhacek, Schwarzenberger, Ingebrigtsen, Soininen kuudentena, Dusner, Zonta, Brenden, Kantee kymmenentenä. Dieter Tooma tulee vuoroon. Aivan huikea hyppy Visoshofenin joukkuemäen kilpailussa. Ja sieltä lähtee lippu Dieter Toomalle. 136 metriä ensimmäisellä kierroksella.
Bisonsoftenissa ja täällä jo vauhdissa ja Tuoma tulee tasajalkaa alas. Hänkin ei tule yhtä pitkälle kuin Harada, joten kärkipaikka pysyy Haradalla 92 metriä. Tähän olisi Dieter Tuoman pitänyt tehdä telemarkkalastulon. Tuomallahan on ollut aina vaikeuksia näiden telemarkkien kanssa pitkissä hypyissään. Harvoin ne ovat onnistuneet tiukassa paikassa. Aina silloin tällöin, ja kun on maailmankapin osakilpailuvoittojakin on kaiken kaikkiaan Tuomalla 12 kappaletta, niin on se nyt joskus onnistunut, toteaa myös Hess. 17 puoli parhaimmillaan 4x17, Dieter Tuoma 10. Siinä Norjakin kasaan, tällä kertaa pinkkikypärä päässä, hän käyttää vuorotellen keltaista ja pinkkiä. Sitten tulee Hideharu Miyahira. Hän voitti Suurmäen Japanin mestaruuden ja oli täällä Suurmäen MM3. Miyahira nyt ilmassa. Miyahira tulee hyvässä asennossa pitkälle ja tekee sinne telemarkkia pohjalle, ainakin yrittää sellaista, miten tuomarit sen arvostavat. Se jää nähtäväksi, 95,5 metriä. Kilpailun toiseksi pisin hyppy. Japanilaiset ovat nyt iskussa. 95,5 metriä. Tuomareilta kaikilta 19. Ja Miyahira ottaa kärkipaikan. 128 yhteispisteet. Pinna eroa Haradaan. Seitsemän hyppääjää jäljellä. Heistä seuraavana Itävallan Stefan Hornkaher. Seitsemäs Suurmäessä. Eilisissä harjoituksissa hyviä hyppyjä. Kolmannen kierroksen pisin hyppy yhdessä Haradan kanssa harjoituksissa. Hornkaher, pitkä hyppy ja kaatuu! Kaatuuko vai pysyykö pystyssä tuo lumivalli? Ja teltta edessäni peittää juuri tuon kohdan alastulorinteestä, jossa Hornkaher käy selällään. Katsotaan vielä hidastuksesta uudelleen. Kädet eivät kyllä käy alastulorinteessä, mutta selkä taitaa sinne taipua. Tämähän on kuin limboa. Ja kyllä, kyllä, selkä käy, ja nyt on tuomareilla tiukka paikka. Stefan Hornkaher, 98 metriä. Kolme tuomaria on ainakin jo antanut tässä kaatumattoman hypyn pinnat. Yksi tuomareista kaatuneen, kaksi tuomaria katsoo sen kaatuneeksi. He ovat Otto Giacomelli Slovenia ja Suomen Erkki Mäntyniemi. He antavat 9,5, muut 16,5, 16 ja 17. Ja kuten näette, niin kyllähän tämä on kaatunut hyppy. Ei siinä mitään ole. Selkä osuu maahan, joten tämä itävaltalaisyleisön vihellyskonsertti on turha. Mutta spekulaatiot, ne tulevat elämään myös tämän kilpailun jälkeen. Mika Pojokosken tässä, mutta kaatunut hyppy. Vielä on jäljellä Itävallalla Wiedhölzl ja Suomella Janne Ahonen. Mutta tähän väliin tulee kovia saksalaisia ja tulee myös pari kappaletta kovia japanilaisia. Sven Hanavan, Suurmäen kakkonen, 24-vuotias hyppää ja kaatuu joukkuemäessä pitkän hyppynsä. Nyt 88 metriä koekierroksella Sven Hanavan ja pitkä hyppy tasajalkaa alas tullen hänkin. 95 metriä Sven Hanavan. Hornkaher siis 98 metriä pisin hyppy edelleenkin. Haradan 98,5 metrinen. Saksalaisista Sven Hanavalt neljänneksi, yhteispisteet 122,5, 17,5, 4 tuomarilta, Mäntyniemi 16,5. Hes pyörittelee päätään. Seuraava itävaltalainen ja viimeinen itävaltalainen, joka voi listaa muuttaa. Paras itävaltalainen siis kolmantena Hölvard, mutta Andreas Wiedhölzl voi tehdä mitä tahansa. Neljäs normaaliajan kilpailussa olympiakisoissa ja tulee pitkälle. Andreas Wiedhölzl myöhästyy hieman tässä telemarkissaan. Tulee tasajalka alas 95 metriin, vetäisee sitten 10 metriä siitä tasajalkaa ja sen jälkeen telemarkit sinne 17,5, 17 tuomareilta. Tällä tyylillä ei huijattu, pituutta tulee kuitenkin niin paljon, että Wiedhölzl siirtyy kilpailun viidenneksi. 6 pistettä johtavaa Hideharu Miyahiraa jäljessä.
Sitten kaksi japanilaista, Noriaki Kasai ja Kazuyoshi Funaki, voivat siirtyä kilpailun johtoon. Wiedhölzl on suurin piirtein tyytyväinen 122 yhteispisteeseen, jotka vievät hänet viidenneksi. Viahira, Harada, Hölvard, Hanaval, Wiedhölzl, Suhasek, Schwarzenberger, Ingebrigtsen, yhdeksäntenä Soininen. Ja nyt Kasai tulee loistavan hypyn ja tekee telemarkit sinne pohjalle. Noriaki Kasai on jälleen palannut siihen vireeseen, jota häneltä on tututtu näkemään. 95 metriä ja hyvät tyylipisteet, 19 tulee jo heti. Nyt on japanilaisten kolmoisjohto aika lähellä ja se tulee. Kasai menee kolmanneksi, 1,5 pistettä Miyahiraa jäljessä. Miyahira, Harada, Kasai. Se kuuluisa kupletin juoni alkaa olla selvillä kohta japanilaisten osalta, kun viimeinenkin mies Kazuyoshi Funaki on tornissa ja hänen jälkeensä Martin Smith ja Janne Ahonen. Japanilaisilla kolmoisjohto. Kazuyoshi Funaki näistä hyppäistä tyylikkäin, jos hyppää pitkälle, voi ottaa japanilaisille nelosjohdon. Tyylikkäästi lähtee. Tyylikäs pitkä hyppy ja telemarkki alas. Tämä oli ehdottomasti päivän tyylikkäin hyppy. Tästä voi lyödä ehdottomasti 19 puoli pöytään. Joku voi lyödä 20kin. 19 puoli parhaimmillaan. 19 tulee 3 kertaa, 2 kertaa 19 ja puoli. Funaki siirtyy johtoon. 129,5 pistettä. 96 metriä on hypyn pituus. Funaki, Miyahira, Harada, Kasai. 4 japanilaista keulilla. Martin Hölvard, Sven Hanaval, Andreas Wiedhölzl, Jakub Suhasek, Reinhard Schwarzenberger ja Tommi Ingebrigtsen. Suomalaisia ei 10 listalla, mutta Soininen aika tarkoilla siellä. Kun maailmanmestari kahteen kertaan. Martin Smith lähtee tornista alas ja nyt saksalaisyleisö mylvii. Martin Smith on ilmassa. Martiner, kuten häntä sanotaan, tulee pitkälle ja telemarkkia tulee. Nyt vatvataan tätä japanilaisen nelosjohtoa. Siirtyykö Martin Smith kärkeen? 96 metriä on hypyn pituus, mutta tyyliä on. Sitä on vaikka muille jakaa. No ehkä vielä hieman olisi saanut olla tässä enemmän tyylikkyyttä, alastulossa pientä sanomista. 18 puolta tulee 4 kertaa kerran 19, mutta Smith menee kolmanneksi. Funaki, Miyahira, Smith, Harada, Kasai ja yksi mies tornissa jäljellä. Janne Ahonen. 38,5 astetta kuumetta. Lääkekuuri täällä joukkuemäessä. Nyt on toipuminen tapahtunut. Koekierros osoitti sen. 91,5 metriä. Hän puolustaa normaalimäen maailmanmestaruutta Trondheimista. Janne Ahonen ja pyyhkäisee sieltä lentoon. Hyvässä asennossa tulee Janne ja pitkälle tulee hänkin telemarkalastuloa. Japani, Saksa ja Suomi on kärki ilman muuta tämän ensimmäisen kierroksen jälkeen. 94 metriä, 19,5. Tulee yhden kerran, 3 kertaa 19, kerran 18,5. Tyylipisteet ratkaisivat tässä paljon. Janne Ahonen putoaa 94 metrin hypyllä seitsemänneksi, mutta ei hätää, vain 4,5 pistettä kärkeä jäljessä. Janne Ahonen on jälleen iskussa, tuossa oli tyyliä ilman muuta, ja Janne on hyvin toipunut tuosta kuumesairaudesta, joka häntä parin kolmen päivän ajan on näissä Ramsaan maailmanmestaruuskisoissa vaivannut. Kazuyoshi Funaki, tyylikäs japanilainen, kärjessä 1,5 pisteen erolla, sitten Hideharu Miyahira ja Martin Smith kaksinkertainen näiden kisojen maailmanmestari kolmantena, Masahiko Harada neljäntenä, Noriaki Kasai viides, Martin Hölvard kuudes, Janne Ahonen seitsemäntenä, Andreas Wiedhölzl yhdeksäs, kymmenentenä sitten Jakub Suhasek, Schwarzenberger ja Ingebrigtsen. Ja Soininen löytyy siellä luvulta 13, mistä jatkuu kohta sinne. Erot kärjessä ovat minimaaliset, kolmen kärjen osalta 2 pistettä. Janne Ahonen seitsemäntenä, 4,5 pistettä johtavaa Funakia jäljessä. Metrit ovat tärkeitä tässä mäessä, 2 pisten arvoisia, mutta myös telemark. Se on tärkeää, että kasajalka alastuloilla ei tänään oteta mitalia, ellei sitten hyppää aivan montun pohjaa ja pystyssä pysyä. Yksi tämän kierroksen epäonninen oli ilman muuta Itävallan Stefan Hornbacher, jolta Kojonkoski odotti paljon. Hän on 13. Pyyhkäisi selällään maata ja 11,5 pistettä jäljessä johtavaa Kazuyoshi Funakia.
Sonnen siis 13. Kantee 18. Sitten Laitinen 22. Ja Jussilainen 35. Joten yksi suomalainen putoaa toiselta kierrokselta pois. Hän on normaalinen Suomen mestari Risto Jussilainen. Ensimmäinen kierros on takana ja japanilainen vahva. Suuria vaikeuksia Funakillakin alastulonsa kanssa. Sukset lipeävät alta, Muhkurainen. Hieman kova alastulomäki on tehdä Funakille tepposet, mutta hyvin japanilainen hallitsee tämän alastulonsa 96 metriin ja johtaa yhteispisteen 129,5. Kierroksen pisin hyppy Masahiko Harada 98 metriä. Niin, tiukka kilpailu, Janne on 7, mutta ei vielä luovuteta. Odotetaan, että se Vitali saataisiin neuvottavat pienet, joten katsotaan kuinka käy. Ennen kuin odotamme, kun Jyri tulee tänne, Velkos Jyri on tällä hetkellä tuolla katsomassa hiukan ylempänä, miten nuo tuulet oikeastaan vaikutti näihin ensimmäisen kierroksen hyppyihin. Ja sitten kun Jyri tähän tulee, niin kommentoidaan hiukan näitä ensimmäisen kierroksen tapahtumia. Mutta jos teitä katsojat kiinnostaa tietää, missä on Andreas Goldberger, niin se selviää seuraavassa. What have you on your hands? I choose the skis. I change it. Because it's jumping skis are not so good for me at the moment. I try cross country. Do you try to go tomorrow in the Nordic combination? Oh no, I think it's not a good idea. I'm preparing for next weekend in Kuopio and Lahti. What about this night? Oh, spectator again. Sorry, I'm not in so perfect condition to get medal, but I'm improving. I'm getting also healthier again. I'm feeling better. Maybe I can do it next week in Finland. Looking forward, and we have to defeat us. Thank you. You're welcome. And good luck to finish. Difficult. You models, not to open yours, I don't know it. How long do you be now? 10 kilometers. That's bad, 10 kilometers. Take 2 hours. Take very fast. Toivottavasti Andy pääsee tässä Kuopion ja Lahteen hyppäämään, hän on hyvä kaveri. Mutta tiukkaa tekee itävaltalaisillekin kyllä tämä mitalli tästä kilpailusta, japanilaiset ovat melko kovia olleet. Mutta on toinen laji huomenna, missä totta kai suomalaisten odotukset ovat kovat, se on yhdistetty sprintti. Osku Laukkanen kävi katsomassa hiukan tuntoja tänään, miten yhdistetty joukko keskittyy huomiseen kilpailuun. Kurvasampo. Huomenna sitten otetaankin sprinttikisa. Minkälaisia ajatuksia sulla on tätä sprinttikisaa ajatellen? No, ihan pystyy rennosti lähtemään kilpailuun. Tässä kuitenkin on noita mitskuja tullut jo sen verran. Rupaa tavoitteet siltä osin olet täynnä. Mutta kaikki lisää tietysti on tervetullutta. No miten luulet koko suomalaisnelikon kohdalla, kun tämä... Oho, liukasta on. Koko suomalaisnelikon kohdalla, kun tämä joukkuekulta nyt tuli, niin riittääkö sitä nälkää tuohon sprinttikisaan? Kyllä sitä on sen verran. Riittää. Totta kai täysillä kisassa on. Jos ajatellaan, että sieltä vaikka 2 mitskua Suomelle tulisi, niin olisiko se liikaa ajateltu? No kyllä se ehkä on, että kyllä se realistinen tavoite on 1 kuitenkin, mutta on aina mahdollista, että se 20 tulee. Sieltähän saapuu kultamitalipoikia. Onneksi olkoon vielä kerran, joko se on juhlat juhlittu? Oli jo pikkuhiljaa, että se on paluu arkeen ja ei tässä nyt kummempia juhlia pystynyt viettämään, että ne on sitten vähän myöhemmin. No huomenna sitten sprinttimatka, riittääkö sitä potkua ja yritystä vielä huomiselle?
No ihan varmaan riittää. Tämmöisen hyvän kisan jälkeen niin potkua tulee vaan lisää. Kuinka monta mitalia suomalaisilla on tavoitteena sprinttikisasta? Jos yksi mitali tulee, niin se on kyllä tosi kova juttu. Kaksi mitalia oli tavoite ja ne on plussissa, että kaikki nyt mitä tulee, niin on kyllä ekstra ja ylimääräistä. Onko niskaa paleltanut tänään joukko, kun on takatukka vähän lyhempi? No joo, vähän vetosampi on, että varmasti siellä jonkinlaisia lovia, että varmaan olisi syytä niin pikkasen parsia sitä vielä, mutta onhan tässä vielä huominen päivä, katsotaan, että miten tuolle lopputukalle sitten käy. No minkälaisella nelikolla suomalaiset huomenna lähtevät sprinttikisaan? No meillä on sama nelikko, mikä oli tuossa joukkuekilpailussakin, eli Kaitaisen Jounin osaksi nyt näissä kilpailussa tuli niin kuin seurata kisoja sivusta, mutta toivotaan, että hän on saanut hyvää oppia näissä kilpailuissa ja sitten tulevaisuudessa varmasti tulee hänenkin vuorossa. Tässä tulee Hannu Manninen ja aika uudet sukset, kuinka ne pelaavat? No ei ne vielä oikein hyvältä tunnu, että vähän piti viritellä tuonne kantaa painojakin, että eilisen kisan jälkeen, että kokeillaan vähän jos se auttaisi, mutta ei oikein saa tunnetta vielä, mutta huomenna vastaa kisaa, niin oikeasti huomenna sitten taas osuu kohdalle. No, mitä meinaat näille suksille vielä tehdä huomista kisaa ajatellen? Ei, että se on muuta kuin voitelee vaan, että ei isompia pysty tekemään. Oma tavoite on se mitali sieltä, että se on värillä ei ole väliä, että se voi olla se kuitenkin hyvällä tuurilla. No niin, siinä yhdistetty miesten mietteitä. Sieltä tulee mitali, ainakin uskomme näin, vai mitä sanoo entinen yhdistetty päävalmentaja Jyri Pelkonen? Kilpailu alkaa uudestaan, että kyllä nyt katsotaan tuo henkistä kapasiteettia, että toivotaan vaan, että tuo lava tulisi pykälää alemmaksi, että se oli Tyryltä huono ratkaisu nostaa lähtölavaa tähän ensimmäisen kierroksen. No niin, tulit nyt tuolta ylhäältä ja katselit vähän noita tuulia. Lepattivatko ne nyt ollenkaan? Näytti siltä kuitenkin aika tasaiset olosuhteet oli jokaiselle. Joo, meillä alkupään hyppäät Mika myötä, niin joutuvat pikkusen enemmän hyppäämään takatuuleen kuin tämä ihan terävin kärki sitten. Että nämä tuuliviirit näyttivät sen, että tämä viimeinen 12-13 hyppäjä pääsi hyppäämään aivan tyvenessä säässä ja olosuhteet olivat heidän osaltaan ihan tasapuoliset. Oikeastaan hiukan juuri ihmetytti tuo lavan nosto yhdellä, koska koekierroksella hypättiin lavalta 18 ja hypettelyt jo melko, ja siinä saatiin kuitenkin huono ja parhaamman erotuun niin selväksi, ja nyt tästä esimerkiksi Hornkaher joutui melkoiseen hyppyyn, ja näin kävi, selälleen mies meni. Hyvä hyppy, tosi siinä tuomarit eivät olleet ajan tasalla, että selkeä taantuminen, selkä koskettaa lumeen tuossa Alamäen kaarteen jälkeen, ja ainoastaan kaksi tuomaria näyttää tuon 9,5 tyylipistä, mikä tästä suorittaa, se on ollut aivan oikein. Niin, tuo kyllä ihmetyttää, miten tuomarit eivät tuommoista hoksaa. Toisaalta tuomari Torni on tuosta kaatumarajalta jo aika kaukana, että ja kosketus oli, vaikka oli selkeä, oli kuitenkin aika hankalasti havaittavissa. Mutta japanilaiset tuntuvat olevan taas kovassa vedossa, ainakin ihmetyttää Haradan. Ensin koekierroksella 48 metriä, 50 metriä ja nyt yhtäkkiä lisää. Taitaa olla aina vähän semmoinen mielialahyppääjä Harada. No ei varmaan mielialahyppääjä, mutta hänellä tulee niin kuin laidasta laitaan näitä ailahteluita. Ja jos taas katsotaan koko Japanin porukkaa, niin Kavin katseen perinteet jatkuvat ja he painivat nämä hyppysä loppuun saakka. Ja Punakin suoritus oli kerta kaikkiaan erinomainen kokonaisuutena. Ja Punakin on aina ollut tyylikäs. Miten kommentoit hänen tyyliä? Hän saa kyllä sen heti valmiiksi tuonne hyppyrin jälkeen. Hän lähtee niin voimakkaasti tuosta hyppyrin keulolta eteenpäin suuntaan tätä ponnistusta ja on välittömästi lentoasennossa ja tulee aavistuksen verran matalammalla lentoradalla kuin nämä muut kärkipään hyppäät, jolloin tämä alastulun tekeminen noihin pitkinkin hyppyihin helpottuu. Mitä luulet, kestääkö japanilaisten pinnan toisella kierroksella? Heillä on niin vahva porukka kyllä nyt tuossa kärjessä, että jos ei kaikilla, niin varmasti useammalla kestää. Entäpä sitten meidän pojat? Pojat aika tasaisesti hyppivät jokainen tuossa ja Janne tietenkin vähän paremmin, mutta tuntuu, että ei vieläkään ihan sitä räväkkyyttä Jannelta löytynyt.
koko porukalta erittäin hyvä kierros, että esimerkiksi Laitisen Mika hyppäsi parhaan hyppysen näissä kisoissa minun mielestäni, ja samoin Ville ja Janikin hyppäsi ihan tyydyttävästi. Jannen hyppy hyvä keulalta, pikkusta kiirehtimistä tuohon lentoasentoon. Hyppy kävi aavistuksen liian suorella vartalolla ja ehkä paras tämmöinen kanto nykyistä jäi puuttumaan, niin se näki mitassa tuommoisen 2-3 metrinä. Oliko Janne nykyisen nosteita ollenkaan? Miten katselit näitä näihin muihin huippuhyppäjiin? Kuten jo sanoin aikaisemmin, niin koko tällä kärkiporukalla viimeinen 13 hyppäjä, niin olosuhteet täysin stabiilit, tasapuoliset. No se on hyvä tietää. Mielenkiintoinen toinen kierros tulossa. Mitä luulet, mitä tuomaristo nyt tekee näiden lavojen kanssa tuolla? Mitä pitäisi nyt tehdä? Ilman muuta pitäisi tulla yksi pykälä alemmaksi, ja koska nämä olosuhteet on hieman parantuneet tuosta äskeisestä kierroksestakin. Ja jos näin tulee käymään, niin sitten tullaan näkemään kyllä erittäin hyvä kilpailu, ja uskon, että jokainen pyrkii maksimaalisesti tekemään nämä telemarkkialastulot ja ratkaisemaan sen pelin näillä tärkeillä tyylipisteillä. Uskalletaanko yhtään laittaa tuo, olemme tässä Jyrin kanssa hiukan näitä uhkapelaajia pelannut. Uskalletaanko laittaa muutamaa mitalimiestä tähän nyt jo? Vaihtelevalla menestyksellä tosiaan pelattu, että niistä nyt ei kannata sen kummemmin puhua, että eikä aina anneta poikia hypätä hyppysä, katsotaan tulosista sen jälkeen. Mutta kun tässä Mika Kojonkosken kanssa todella juteltiin ennen kilpailua, aika tasaisesti itävaltalaisetkin hyppäsivät, mutta luulenpa, että tiukkaa tekee mitalli kyllä tänään. Joo, parhaana taitaa olla Helvartti kuudentena, ja hänellä on täydet mahdollisuudet vielä koko tällä oikeastaan kärkikymmenikolla. Helvartti muuten oli pitkään aikaan saanut hyvää suoritusta alle. Oikeastaan Albert Villen 92 jälkeen miehen suoritukset tippuvat aika tavalla. Se on varmaan ihan mukava, että mies saa tämmöisen yhden onnistuneen kilpailukyvyn. Joo, ja kyllähän täällä on niin valtavasti tätä yleisöä, noin 30 000, että tämä henki ja fiilis hypätä tämmöisessä olosuhteessa tämmöisen yleisön meren keskellä, niin antaa näille kotimaan hyppäille varmasti lisäpontta. Ja myöskin toisaalta niin tuo ehkä ylimääräistä painettakin. Niin, sinä kuitenkin varmaan tiedät entisenä hyppäjänä ja hiihtäjä yhdistetyn miehenä kuitenkin, minkälaiset nuo henkiset paineet ovat varmaan 89 Lahdessa silloin, milloin ihmisiä oli todella paljon tuolla hiihtostadionilla, ja silloin sinäkin sijoitut kuudenneksi, ja varmaan oli aika mukava hypätä tuommoisen suuren yleisömassan sinne keskelle. On mukava hypätä, jos hyppy kulkee, ja näillä pojillahan tuo näyttää kulkevan, että ilman muuta tämä niinku lisää fiilistä, ja ehkä tulee sen tärkeä puuttuva metri kaksi mittaa lisää. Niin, täällä tanssi käy mukavasti, ja ilta on todella mukava. Mitä luulet? Onko parempi aina, että hypätään näitä iltakilpailuita vai sitten päivällä? Totta kai näin iltaisin ehkä olosuhteet ovat aina paremmat, mutta miten ne itse tulee? Joo, pitää paikkansa, että olosuhteet tässä iltakilpailussa on yleensä tasaisemmat kuin päiväkilpailussa. Että joka valitettavasti tässä mäkihypyssä niin on myös aika ratkaiseva tekijä, että ne, jotka hyviä nosteita saa, niin hyppäät selkeästi pidemmälle kuin taas takaisulla tulee. Miten Jyri kommentoit sitä, että kun on puhuttu nyt, että normaali mäkeä nyt ei enää hypättäisi seuraavissa kisoissa esimerkiksi, että yritettäisiin nyt mennä siihen suuremmäen ja lentomäen kilpailurytmiin. Mitä sinä sanot siihen? Niin, tietenkin tulee olemaan arvokisossa vaikeasti saavutettava tilanne, että lentomäkiä, hypättäviä lentomäkiä on tällä hetkellä maailmassa 5, että arvokisapaikkakuntia on huomattavasti enemmän. Ettei tapahtuisi vain niin, että näitä kisoja ruvettaisiin sitten jakamaan jollakin tavalla, missä ovat lentomäet, niin siellä käydään ne ja sitten olisi todella nämä normaali suuremmat kilpailut. Mun mielestä tämä normaali mäen kilpailu kuuluu tähän arvokisakuvioon, ja pitää niinku paikkansa. Tosin hyvin monet ovat sitä mieltä, että normaalimäen kilpailut kokonaan pois. Hyviä kilpailuja nämä kuitenkin ovat, nämä myöskin nämä normaalimäen kilpailut. Jäädäänpä nyt siitä todellakin jännämään tätä toista kierrosta. Oopi, mitä itse luulet? Tiukka kilpailu todellakin. Paljon riippuu varmasti siitä, että mihinkä pykälään lava nyt viedään. Tuo Jyri mainitsema yhden pykälän alennus olisi varmaan paikallaan. Kilpailun johdossa on lentomäen hallitseva maailmanmestari Kazuyoshi Funaki.
Oberstdorfissa 98. Funaki voitti lentomään maailmanmestaruuden. Sven Hanavalt oli toisena ja Dieter Tuoma kolmantena. Kilpailu mitaleista on tiukka, kun metrin arvo on tämä 2 pistettä ja Ahosenkin ero, 7. olevan Ahosen ero Funakiin on 4.5 pistettä. Voi hyvällä sulle sanoa, että Ahosesta lähtien kaikilla on mahdollisuuksia. Ahosen ja 8. olevan Sven Hanavaldin ero on 2.5 pistettä. Eli on siinä Sven Hanavaldillakin vielä mahdollisuuksia vaikka mihin, mutta kyllä aika vaikea japanilaisia on sysätä ylipäänsä kokonaan mitaleilta ulos, mutta myöskin tiukkaa tekee Martin Smithillekin ottaa se 3. kultamitali tässä. Se olisi aika temppu saksalaiselta nuorelta, tämän kauden komeetalta, joka jo viime vuonna otti olympiahopeaa joukkuemäessä Nagamossa. Täällä siis suurmäen kilpailu maailmanmestari ja joukkuemäen maailmanmestari. 30 hyppääjää jatkaa toiselle kierrokselle. Siinä listaa hyppääjistä, jotka ovat mukana. Suomalaisista Ahonen siis 7. Soinen 13. Kante 17. ja Laitinen 21. Mikä Laitisen ero johtavaan Funakiin on 15.5 pistettä. Risto Jussilainen on kilpailun 34. Se on nyt varmaa. Hän ei toisella kierroksella hyppää. Norjalaisten panosta voi myös katsoa, koska suurmäki oli norjalaisille kova pettymys. Tomi Ingebrigtsen on 12. odotusten mukaan. Ainakin ensimmäisellä kierroksella paras norjalainen Christian Brenden suurmäessä parhaana norjalaisena ollut hyppääjä on 15. Eli siinä Ville Kanteen edellä pisteen parempana Ville Kanteen jaetulla 17. tilalla Nikola Desymin ja Dieter Tuoman kanssa. Ilta on sysi musta Ramsaussa. Mika Kojonkoski käyskentelee huoltokopeilla miettelijän näköisenä. Tiukka paikka on Mikallakin. Hänen työtään on arvostettu Itävallan mäkivalmentajana siitä, että yli eikä ympäri on tämä lopputulos sitten näissä kotikisoissa mikä tahansa. Schwarzenberger on yksi niistä, joka Kojonkosken valmennuksen alla voi olla vielä korkeallakin kilpailussa. Nyt 11, 8.5 pistettä johtavaa Funakia jäljessä. Yleisö odottelee ja myös katsojat TV:n ääressä ympäri maailmaa. Toisen kierroksen alkua Ramsa on normaalimäessä. Historiaperspektiivissä voidaan katsoa, että edellisen kerran japanilaisilla on ollut näin hyvä menestys loppulistoissa vuonna 1995. Silloin Takanobu Ogabe ja Hiroya Saito ottivat kaksoisvoiton Van de Beyn maailmanmestaruuskisoissa ja Mika Laitinen oli 3. Ogabe ja Saito, jotka tämän kauden aikana ovat pudonneet Japanin maajoukkueen terävimmästä kärjestä. Ogabe sen vuoksi, että hän ei ole sopeutunut tähän uuteen sääntöön, jolla hyppysuksien pituutta rajoitettiin, joka teki juuri lyhyelle Ogabelle haittaa. Hän oli sitä ennen ja viime kaudella käyttänyt pidempiä suksia, jotka veivät suuriin saavutuksiin. Ogabehan oli muun muassa Naganossa 6. Hiroya Saito puolestaan putosi pois Japanin joukkueesta jo joukkuemään yhteydessä. Hän oli huonoin, tai toiseksi huonoin japanilainen, mutta ei ollenkaan huono kuitenkaan loppulistoissa suurmäessä 9. Japanihan sai kaikki 5 hyppääjää suurmäen kilpailussa 10 joukkoon. Norjakin kasaa, joka on nyt kilpailu 5. oli huonoin japanilainen 10. mutta ei kovin kaukana kärjestä hänkään. Haradan osalta on todettava, että vuosien varrella hän on ottanut 2 maailmanmestaruutta normaalimäestä. Falunissa 1993 Harada oli maailmanmestari ennen Andreas Goldbergeria ja Jaroslav Sakalaa. Silloin Ivan Lunardi oli 4., Toni Nieminen 5. ja Samo Gostisa, Slovenian hyppääjä, oli 6. Itä
itävaltalaisten viimeisin voitto Normaalimäen maailmanmestaruuskisoista on Ernst Vettorin. No sekin oli kyllä olympiakultaa, ettei sitä voi ottaa. Eli Normaalimäestä maailmanmestaruuskisoista itävaltalaiset saavat kaukaa hakea menestyksen siemeniä. Tänään sellaista menestystä on odotettu, mutta Martin Hölvard kuudentena parhaana itävaltalaisena 3,5 pistettä kärkeä jäljessä. Mitä tahansa voi tapahtua tämän 10 kärjen osalta. Jakub Suhatsek on 10. juuri 10. siellä 8 pistettä kärkeä jäljessä. Kerrataan vielä. Ensimmäisen kierroksen jälkeen Kazuyoshi Funaki johtaa 96 metriä. Yhteispisteet 129,5. Hideharu Miyahira kakkonen, 95,5 metriä hyppypituutta ja tyyli ja hyppy yhteensä 128. 1,5 pistettä Funakia jäljessä. Saksan 2 kultaa jo täällä kahminut Martin Schmidt kolmantena, 2 pistettä jäljessä Funakia. Masahiko Harada neljäntenä, 2,5 pistettä Funakia jäljessä. Norjaki Kasari 126,5 pistettä, 3 pistettä jäljessä Funakia. Martin Hölvard kuudentena, 3,5 pistettä johtavaa Funakia jäljessä. Hidastettuna nähdään, kuinka Stefan Horngacher kaatuu pitkän hyppynsä. Kolme tuomaria katsoi sen pystyssä pysytyksi ja 2 tuomaria totesi sen hypyn kaatuneeksi. Horngacher kipua myös torniin, mutta lähtöasetelmat tietysti huonot toiselle kierrokselle. There will be 31 jurors in the final round. The reason is that Stefan Horngacher, he fell on the longest jump, and since he is more than 90% on the longest jump, he will have a second chance. But two other referees Horngacherin osaltaan toteutetaan tätä sääntöä, että jos saavuttaa tietyn prosentin parhaista pituuksista pääsee mukaan kaatuneellakin hypyllä toiselle kierrokselle, ja Horngacher hyppäsi 98 metriä ja on mukana myös toisen kierroksen hyppäjänä, joten toisella kierroksella on kaiken kaikkiaan 31 hyppääjää. Kauan vie jälleen järjestäjiltä aikaa ennen kuin toisen kierroksen hyppyjärjestys saadaan selville. Stefan Horngacher tulee tornista ensimmäisenä alas, ja kun hän vasta meni hissillä ylös, niin nyt joudutaan miestä odottelemaan. Horngacherin yhteispisteet olivat 103 98 metrin kaatuneesta hypystä. Ja sillä Horngacher pääsee myös mukaan, ja Horngacheria nimenomaan odotetaan nyt ylös hyppäämään ensimmäisenä toiselle kierrokselle. Sitten saadaan kilpailu jälleen käyntiin. Tuomaritornissa katseet suuntautuvat sinne ylös, ja mekin katsomme aika tarkasti, mihinkä pykälään lähtöpuomi asetetaan. Hyppääjät ovat kaikki kokoontuneet tänne vapaa-ajan majalleen. Sukset ovat siinä telineissään. Toivotaan, että jokainen löytää omat parinsa, kun aikanaan hyppäämään lähtee. Itävallan hiihtoliiton pääsihteeri Toni Innauer oli tänään iloinen mies. Siitä huolimatta, että bonusrahoja varmasti menee. Mies on tyytyväinen joukkueen esitykseen viestissä, kultaa miesten viestissä. Pykälä 17. Eli 2 pykälää alemmas on lavaa nyt vedetty.
lähtöpuomia. Ja Stefan Hornkaherilla kiire ensimmäisenä miehenä lähteä hyppäämään. No niin, Stefan Hornkaherin vuoksi koko maailman televisioyleisö on tässä nyt odotellut jo 22 minuuttia toisen kierroksen alkua. Kierroksenhan piti alkaa jo 22.30 Suomen aikaa, mutta nyt parikymmentä minuuttia myöhässä päästään tosi toimiin. Lucas Chevalier lasketaan tornista ensimmäisenä alas, kun Hornkaher ei paikalle ehtinyt. Toinen kierros alkaa. Lucas Chevalier, 87 metriä ensimmäisellään ja nyt 81 metriä. Runsaan kilometrin tunnissa näyttäisi vauhti putoavan kahden lavan alennuksella. Ja sitten Hornkaher. Hornkaher ei ole vieläkään valmis. Simon Amman tulee nyt vuoroon. 17-vuotias sveitsiläinen, 87 metriä ensimmäisellä kierroksella, yhteispisteestä 109. Chevalierillä piste vähemmän. Hyvä hyppy jälleen Ammanilta. Simon Amman on ollut jo 15-vuotiaasta lähtien hyvin esillä maailman mäkikilpailuissa. Mutta nyt odotetaan sitten todellista läpimurtoa, kun ikää karttuu ja kokemusta näistä isoista mäistä. 18, 3 kertaa, 2 kertaa, 17, puoli. Simon Amman menee kärkeen 210 ja puoli yhteispisteen. Robert Mateja, Puola, tulee vuoroon. Ja onko jo niin, ettei Hornkaherille tätä toista hyppyä annetakaan, kun mies ei ehtinyt omalla vuorollaan ylös, mutta saattoi olla, että siellä ei ollut aivan tiedossa ja hallinnassa tämä, että kun saavuttaa tietyn prosentin hyppypituuksista, kaatuneellakin hypyllä pääsee mukaan toiselle kierrokselle ja se mahdollisuus Hornkaherille annetaan. Häntä ennen kuitenkin jo kolme hyppääjää, Robert Mateja 84,5 metriin ja 18.17,5. Tasaiset pinnat, Robert Mateja 212 ovat nyt johtopisteet. Dieter Thoma. Dieter Thomalla siis jaettu 17 tila Ville Kanteen kanssa, yhteispisteet 115. Mihal Dolezal saa tsekkivalmentajalta lähtökaskin 5 sekunnin valon syttyessä palamaan. 88 metriä ensimmäisellä kierroksella ja kaatuu. Oho, vaikutti siltä, että Dolezal tuli aika tiukasti ja kovaa alas kaatuu, mutta ei siinä mitään suurempaa hätää ole. Äänistä päätellen alastulomäki on aika liukkaassa kunnossa. Ai ai, kun heittää pahasti tuo oikea jalka suoraan vasemman suksen alle. Ja sieltä sitten tasapaino lähtee. Se oli sekunnin murto-osassa tapahtunut kaatuminen. Tämäkin kaatuminen osoittaa sen, että alastulorinne on aika kova ja muhkurainen. Suoraan kyljelleen. Lasit lentävät päästä. Dolezal 83 metriin ja nyt mies tuolla huoltotoimenpiteiden kohteena. Suksi irtoaa jalasta. Tämä nykymono irrottaa suksen helposti. Siitä huolimatta Dolezal aloittaa neljännen tilan kilpailussa. Yhteispisteet 178. Robert Mateja, Simon Amman, Giro Chevalier, Mihal Dolezal. Ruar Jökelsöi vuoroon, lähtee vauhtiin. Tyylikkään näköinen alkulento, mutta Jökelsöi ei pysty viemään hyppyään tarpeeksi pitkälle. 83 metriä, 5,5 metriä vähennystä ensimmäisen kierroksen hyppyyn ja tasan kilometriin tunnissa vähemmän vauhtia. Sen se vaikuttaa. Mm.
Primož Určupan. 5 sekunnin valo syttyy hänellekin, 88,5 metriä Určupan. Ensimmäisellään 111,5 pistettä. Tyylikäs hyppy. Lähelle 90 metriä Určupan ei jää paljoakaan ensimmäisen kierroksen hypystään 2 metriä. Vauhtia kilometritunnissa vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella tuomareilta 18,5-17,5. Slovenialainen ottaa ykköstilan kilpailussa. Určupan, Robert Mate ja Ruar Jökelsen. Amman Chevalier Dolessa siinä kuuden kärki. Edelleenkin Honkaherin vuoro viipii. Adam Mallis, 113 pistettä. 16,5 pistettä vähemmän kuin johtavalla Kazuyoshi Funakilla. Mallis säväytti kyllä hienolla 89,5 metrin ilmalennollaan, mutta ei se lopulta sitten riittänyt kovin korkealle. Neljäs ensimmäisen kierroksen jälkeen ja nyt pisteet vielä viipyvät. Mallis viidenneksi. Toisella kierroksella mukana 4 suomalaista. Jussilainen putosi toiselta kierrokselta pois ja 5 suomalaista tässä normaalimäen maailmanmestaruusmittelyssä yhteensä mukana, koska Janne Ahonen puolustaa titteliä Trondheimista, hän saa automaattisesti paikan. Neljä norjalaista on myös mukana toisella kierroksella, mutta norjalaistenkin leirissä olisi ensimmäisen kierroksen jälkeen odotettu parempaa. 21. siis Lasse Otteseen ensimmäisen kierroksen jälkeen 114 pisteen voimin. Toisesta hypystä tulee 98 pistettä. Otteseen ottaa kakkostilan. Určupan 219 ja Mateja 212. Ja sitten Mika Laitinen. 21. jaettu tila myös Mika Laitisella, 89,5 metriä ensimmäisellään. Ujon hiihtoseuran hyppääjä ilmassa yli 85 metrin tullaan. 89,5 metriä ensimmäisellään. Tämän toisen kierroksen pisin hyppy Určupanin 86,5 metrinen. Mika jää siitä metrin 85,5. Tasaisesti tiedetään koko ajan. Mika Laitisen hymy on herkässä. Herkemmässä se oli vielä Thunder Bayssä. Silloin tuli pronssia kahden japanilaisen jälkeen. Ja japanilaiset, jotka nyt eivät siis ole mukana, tällä kaudella joukkueesta pudonneet, tai pudonnut Okabe, ja nyt kilpailusta pois jätetty Saito. Stefan Hongaher, itävaltalaisten mieliksi, mies toisen kerran torniin, kaatunut hyppy 98 metriin, mutta nyt sääntöpykälän mukaan myös mukana toisella kierroksella, vaikka yhteispisteitä oli vain 103, jotka eivät edellyttäneet 30 parhaan joukkoon. Stefan Hongaher. Tämä hyppy näyttää paljon, mihinkä huippumiehet tänään toisella kierroksella hyppäävät yli 90 metriä. 98 metrinen ensimmäisellään Hongaher puistelee päätään alas tullessaan 91 metriä. 19, 19, 2 kertaa 18,5 ja kerran 18. Stefan Hongaher siirtyy kärkeen. Yhteispisteet 221, mutta ilme kertoo itävaltalaisen osalta paljon. Harjoitukset lupasivat hyvää, mutta Ruotsin kuningaskin toteaa, että mäkikilpailu ja mäkiurheilu, se on kovaa leikkiä. Kerran kaadutaan, toisella kerralla pysytään pystyssä ja sitä rataa yhtään ruotsalaista ei ole toisella kierroksella mukana.
Suomesta lähtöisin oleva Christopher Jones ei toiselle kierrokselle asti aivan yltänyt. Ja olihan niitä muitakin mukana. Damian Fraas 82 metriin, tyylipisteitä 17 ja 17 puolen väliltä. Damian Fraas 8. Tiedän Mika, että et varmaan ole tyytyväinen näihin MM-kisoihin, mutta aina jaksat kuitenkin hymyillä. No, niin ei mitenkään voi tyytyväinen tosiaan olla, että kun tietää, että pystyy paljon paljon parempaa kuin onnistuu. Tässäkin jossa ei tullut oikein kunnon onnistumisia missään, mutta onneksi kisoja on vielä eessäpäin ja vuosiakin paljon eessäpäin toivottavasti. Hyvä, mitä tuo oikein. Kiitoksia. Primož Peterka, 89,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ei kovin tyytyväinen ole Peterkakaan tämän päivän panokseensa. 82 metriä toisellaan. Yksi syy siihen, että näiden lähtölavojen asettaminen tuottaa vaikeuksia tuomarineuvostolle, on varmasti se, että sieltä on pudotettu valmentajien edustajat pois. Ennenhän oli sekä kotimainen että ulkomainen valmentaja mukana siellä. Ja tilanne ehkä oli paremmin hallinnassa, kun Dieter Tuoma lähtee vuoroon. 92 metriä tasajalkaa, Dieter Tuoman ensimmäinen hyppy. Nyt hän tekee telemarkin, mutta ei niin pitkälle. Alle 90 metrinen, 86 metriä Dieter Tuoman toinen hyppy. Ja toisaalta sitten tilannehan oli monessa kilpailussa niin päin, että ladattiin tätä odotusta ja sitä huippua hyppyihin toiselle kierrokselle. Eli sinne pyrittiin nostamaan lavaa. Ensimmäinen kierros hyppyytettiin turvalliselta ja tällaiselta kaikille sopivalta lavalta, mutta sitten kun 30 parasta oli jäljellä, pystyttiin lähtöpuomia ja lähtölavaa hieman nostamaan. Ja sillä tavalla yleisökin sai mielensä mukaan. Nyt tässä mennään päinvastaiseen suuntaan. Saattoi olla, että pisimmät hypyt nähtiin ensimmäisellä kierroksella. Nicolas Dessun, ranskalainen, alle 90 metriin jää hänenkin hyppynsä. Vain yksi 90 metrinen on nähty, Stefan Honkaher 91 metriin. Dieter Tuoma siirtyi Honkaherin kanssa jaetulle ykköstilalle 221. Desym 85,5 metriä ja yhteispisteet oikeuttavat neljänteen tilaan. Paras ruotsalainen Vaasasta lähtöisin oleva Christopher Jofs oli sijalla 41 kilpailussa. Ville Kanteen. 17 tila, jaettu sellainen Desymin ja Tuoman kanssa. Hyvä koekierroksen hyppy, hyvä oli myös ensimmäisen kierroksen hyppy, 70-90 metriä. Nyt tullaan yli 85 metrin tai suurin piirtein niille lukemille. Metrin verran yli, 86 metriä toisen kierroksen hyppy Ville Kanteelta. Parhaat ovat olleet 91 ja 86 ja puoli ja 86 metriä. Kanteen kilpailun kärkeen pinnan erolla ennen Dieter Tuomaa ja Stefan Honkaheria. Syvä kyykky Ville Kanteella ja pikkumerkit TV-katsojille oikeassa yläkulmassa Janne Ahonen. Keskellä Martin Schmidt ja Kasai vasemmalla puolella. Siinä varmasti tiukimmin mitallista kiinni pitäviä hyppääjiä. Seuraava mies vuoroon Christian Brenden, norjalainen 16 kilpailussa. Aika tavalla Kanteen metreille, 91 metriä, ensimmäisellään 85,5 metriä toisella hypyllään. Viisitoista parasta miestä jäljellä. Christian Brenden jää Kanteesta puoli pistettä. 18,5, 2x3x18, norjalaisen hypyn tyylistä. Ja yhteispisteet tästä kilpailusta siis 221,5.
Ville Kanteen johtaa Christian Brenden toisena, Dieter Thoma kolmantena, Stefan Hohenkacher samalla sijaluvulla Dieter Thoman kanssa, sitten Mika Laitinen viidentenä ja seuraava mies jo vuorossa, Peter Zonta, Slovenian hyppääjä. Yleisöä säväyttävät hypyt antavat vielä odottaa itseään. Rauhallisesti tämä 20 000 henkinen yleisö tässä Mäkimontussa on seurannut hyppyjä. Zonta 84,5 metriä. Kuudenneksi. Ville tarvittu semmoinen koekierroksen 92 metrinen. Joo, näin on. Mitkä normeja miettii nyt, kun MM-kisa urakkaa takana? No, täytyy sanoa, että päällimmäiseksi jää vaan positiivisia kokemuksia. Että joukkueen mäessä pystyttiin venymään sen verran, että saatiin neljäs sija ja tässä pikkumäessä tuli pari hyvää hyppyä. Että ihan positiivisin mielin. Kahden vuoden päästä sitten Lahden betoni ja siellä sitten tehdään niitä pitkiä hyppyjä sitten. Kyllä, ei olisi tarkoitus. Christoph Dufnerin toinen hyppy on pettymys, 93,5 metriä ensimmäisellä, nyt 9 metriä vähemmän, 18,5, kerran 17,5 Dufnerin hypystä kakkoseksi, Kante pitää edelleenkin puolen pisteen erolla johtoa. Dufner ja Brenden tasapisteen jaetulla kakkostilalla. Hohenkacher ja Thoma jakavat neljännen tilan, Laitinen kuudentena ja nyt Jani Soininen. 13 ensimmäisen kierroksen jälkeen 91 metriä hyppypituutta. Vihreä valo tulee, Pätärin merkki heilattaa. Jani Soininen, olympiavoittaja, normaalimäestä lähtee vauhtiin. Nyt jää kyllä lyhyeksi. Soinisen hyppy 91 metrinen on muisto vain toisella kierroksella. Ei edes 80 metriä, vaan 79 metriin Soinisen sijaluku putoaa toisen kierroksen hypyn jälkeen. 17,5 neljä kertaa, kerran 18. Janne Ahonen. Keskittyneen oloisena hyppytornissa Tommy Ingebrigtsen, paras norjalainen ensimmäisen kierroksen jälkeen 12. Ingebrigtsen ilmassa etukenoisessa asennossa hieman selkäänsä notkistaen. Eivätkä nämä yleisön vahdukset ole kovinkaan korkeita näihin hyppyihin, kun ne ovat 86,5 metriä. Yhdistetty joukkuekilpailussa parhaat hypyt kantoivat reilusti yli 90 metriä. Parhaat 101 metriä kaatunut viikinhyppy ja Lajusen 98,5 metriset. Yleisö on hieman ymmällään, miksi hyppäjiä hypytetään 86,5 metriin. Reinhard Schwarzenberger. 11. Tämän jälkeen 10 hyppääjää jäljellä. Tommy Ingebrigtsen siirtyy joka tapauksessa johtoon 4,5 pisteen erolla Kanteeseen. Schwarzenberger yleisön kannustuksesta huolimatta jää alle 90 metriä. Hohenkacherin 91 metrinen kierroksen pisin. Sääli, että Hohenkacher kaatui 98 metrisen ensimmäisen kierroksen hyppynsä. Schwarzenberger ykköseksi, 229,5 pistettä, sitten Ingebrigtsen 3 pisteen päässä ja Kanteen 7,5 pisteen päässä. Ainakin tuo ilme tuntuu kertovan kaiken, mies ei voi olla todellakaan tyytyväinen. No ei tohon voi olla. Niin, pannapa nippuun, Ramsa on MM-kisat. Minkälaisen arvosanan annat itsellesi? Vitonen. Täytyy näin tehdä, että parannetaan vielä kauden päätyttyä. No aihetta olisi kyllä. Jakub Suhacek jää 4 metriä. 90 metrin viivasta ja 8 metriä ensimmäisen kierroksen hypystään 86 metriin. Kilpailun kärki lähestyy. 9 miestä jäljellä. Suhacek kakkoseksi. Schwarzenberger johtaa. Suhacek, Ingebrigtsen, Kanteen.
Kante parantaa asemiaan toisen kierroksen hypyllään, joka kantoi 86 metriin. Andreas Wiedholzel tulee vuoroon. 95 metriä ensimmäisellään, 122 pistettä, 7,5 pistettä johtavaa Funakia jäljessä. Itävaltalaiset huutavat ja sinne Wiedholzelle tippuu suurin piirtein samoille luvoille, mitkä ovat olleet tämän toisen kierroksen parhaita hyppypituuksia, 89 metriä. Ville Kanteen ei kannata ollenkaan olla huolissaan tuosta 86 metrin toisen kierroksen hypystään. Se näyttää olevan kovaa valuuttaa tällä alemmalta, 2 pykälää alemmalta lähtölavalta hypätylle kierrokselle. Kerran 18. Andreas Wiedholzel siirtyy kilpailun kärkeen ja nyt tulee eroa jo 6,5 pistettä Schwarzenbergeriin. Itävaltalaisella kaksoisjohto. Mitä tekee Sven Hannawald? Yrittää lyödä kiilaa itävaltalaisten ryhmään. Saksalainen keltaisessa hyppypuvussaan telemarkit 90 metrin tuntumaan. 7,5 pistettä siis Wiedholzelin ero kärkeen, Hannawaldilla 7 pistettä Funakiin. 89,5 metriä, 114,5 pistettä yhteensä toisesta hypystä, yhteispisteet Hannawaldilla 237 kaikilta. Tuomareita yhteen ottamatta 18,5, paras siis 19, joka tippuu pois. 3 kertaa 18,5 jää voimaan. Martin Smith hamuaa 3. kultamitalia täällä. Ja Janne Ahonen ensimmäistä suomalaista mäkimitalia. Takatuulta on. Janne Ahonen ponnistaa vauhtiin. Toivotaan, että nyt tulee mittaa hyppyyn ja tuleehan sitä! Kärkipaikka Janne Ahoselle. Tuttu tyyli. Näki maailmankapista tällä kaudella. Janne Ahosella toisella hypyllä venytetään mittaa ja kurotaan kärkeä kiinni. Toivotaan, että se riittää ainakin mitaliin. 93 metriä, 19,5 kerran 18,5. Janne Ahonen siirtyy heittämällä kilpailun kärkeen. Yhteispisteet 249 ja 12 pistettä eroa Sven Hannawaldiin. Heittämällä tuli eroa, kun 2,5 pistettä oli Hannawaldin ja Ahosen ero. Ensimmäisellä kierroksella nyt Hannawald jäi 12 pisteen päähän ja tyytyväinen ilme Janne Ahosella. Mika Kojonkoski lähettää Martin Hölvartia liikkeelle. 6 miestä tornissa jäljellä. Martin Hölvart, viimeinen itävaltalaiskortti kilpailussa. Nyt pitäisi mennä yli 90 metriä ja kyllä menee. 93 metriä Janne Ahosen tämän kierroksen pisin hyppy. Ahosen ja Hölvartin ero oli pinna 92 metriä, joten tiukalle menee. Pitääkö? Kyllä! Ahonen pitää ykköstilansa 1,5 pisteen erolla. Ahonen parantaa asemiaan, kun jäljellä on 5 kilpailijaa. Ahonen on huonoimmillaan 6. Kyllä tässä tasaisessa kilpailussa huippumiehet erottuvat ja juuri niin kuin Jyri totesi ja Kojonkoski totesivat, nämä, jotka osaavat työskennellä hyppyripöydällä parhaiten, menestyvät. Norja Gikasai, onnistuuko tänään? Hän on 5. ensimmäisen kierroksen jälkeen, lähtee vauhtiin, 93 metrin Ahosen pisin hyppy ja nyt tullaan myös pitkälle. Norja Gikasai menee kärkeen tämän hyppynsä ansiosta, 92 metriä, tyylistäkin tulee 3 kertaa 19 kerran. No ei mene, 1,5 pistettä edelleenkin Ahoseen eroa. Hölvart ja Kasai jäävät Ahosen taakse. Ahonen parantaa pykälä pykälältä. 4 miestä jäljellä, Ahonen huonoimmillaan 5. Kasai on lievästi pettynyt, 92 metriä oli hypyn pituus. Ja Janne Ahosella siis 94 metriä ensimmäisellä, 93 toisellaan. Ahonen, Hölvart, Kasai, Hannawald, Wiedholzel, Schwarzenberger, Harada, Smith, Miyahira, Funaki jäljellä. Ja heistä seuraavana Harada. Nyt nähdään, ottaako japanilaiset tässä kilpailussa tiukan komennon. Ja Harada vetää pitkälle. Janne Ahonen tippuu ilman muuta 2. Harada menee 1. 94 metriä. Haradan toinen hyppy, se on metrin pidemmälle, mitä Ahonen hyppää. Sieltä pimeyden keskeltä valkoisen lumen reunustamana.
Marja Puuroasoinen Harada tekee telemarkit loppuun. 19 tulee 4 kertaa kerran 19,5. Harada 3 pisteen erolla johtoon. Yhteispisteet 252. Kaksi normaalimäen maailmanmestaruutta Haradalla plakkarissa. Ja hamua lisää. Tällä mielellä kaksi maailmanmestaruutta näistä kisoista. Nyt pitäisi lentää 95 metriin. Martin Smith on ilmassa. Ei mennä niin pitkälle. Suurin piirtein Janne Ahosen metreille. Ja Smith oli Ahosta 2,5 pistettä ero edellä 92 metriä. Eli Ahonen saa 2 pistettä enemmän metreistään. Martin Smith jää Janne Ahosen taakse. Ahonen on kakkosena ja jäljellä 2 hyppääjää. Suurmäessä Janne Ahonen oli neljäntenä. Martin Smith pettynyt toisen hyppynsä jälkeen. Vain 92 metrinen. Enemmän olisi pitänyt tulla. Haradan ja Ahosen ero 3 pistettä. Miyahira nyt vuoroon. Japani ja Suomi hamuavat täällä kärkitilat. Ellei Miyahira epäonnistu, Miyahira tulee pitkälle lähelle 95 metriä, ohittaa hänkin Janne Ahosen, mutta pitääkö Harada kärkitilansa? 93,5 metriä Miyahiralle, 20 tulee tyylistä, 19,5. Tyylipisteet ovat hurjat. 19,5 3 kertaa, kerran 20, kerran 19, Miyahira siirtyy kärkeen ja Janne Ahonen on kolmantena. Kasuyoshi Funaki jäljellä. Käykö tässä niin, että Janne Ahonen ottaa jälleen neljännen tilan vai onko mitali vielä tulossa? Funaki, Japanin joukkueen vahvin mies, toisella kierroksella jäljellä. Miyahira, Harada, Ahonen, Hölvar, Kasai, Smith. Tästä riippuu Janne Ahosen mitali ja tästä riippuu, ottaako Japani kolmoisvoiton. Funaki lähtee 96 metriä ensimmäisellään ja Funaki tulee ja järjestää japanilaisten suurjuhlan ja järjestää myös sen, ettei Suomi saa näistä mäkikekkereistä yhtään mitalia. Janne Ahonen on toisen kerran henkilökohtaisessa kilpailussa neljäntenä. Funaki siirtyy kärkeen ja pitää kärkitilan 1,5 pistettä eroa. Funaki, Miyahira, Harada. Siinä kolme kärki, Japanin täyspotti ja Janne Ahonen ainoa japanilaisten uhkaaja, mutta jää voittajasta Funakista 6 pistettä ja pronssitilasta Haradan ottamasta pronssitilasta 3 pistettä. Maailmanmestari normaalimäessä Kasuyoshi Funaki, Japani. Japanin